yritän olla. Katsotaan nyt, miten tää tässä etenee. Täällä on aika monen vilske. Joka suuntaan juostaa, kun kukaan ei oikein osaa päättää, että minkä pilttuun eteen menisi. Ja tässä sitten siinä pientä osumaa ensimmäisessä mutkassa ja Anthony Davidson joutui vaan pahaa paikkaa. Ei ollut mitään vaihtoehtoa tuossa. No, että nätisti ajoi tuosta ulkolinjaa, mutta sitten siellä meni Nakajima vähän hidasteli liian paljon ja Davidson joutui vaan. Siellä oli renkaat.